tiukkaa punttitreeniä, lihashuoltoa ja tanssia. Nämä kaikki kuuluvat oleellisesti Kiira Korven kesäharjoitteluun jääharjoitusten lisäksi. Korpi viettääkin suuren osan kesästään erilaisilla valmennusleireillä, joilla kehitetään urheilijan ominaisuuksia tulevaa kautta varten. Kesällä on ehkä enemmän No mikä kesäharjoittelussa on se rankin asia? Kyllä ne on varmaan noi tollaiset oheisharjoitukset, jotka viedään sitten ihan maksimiin asti, että kyllä siinä. Tanssi on tärkeä osa luistelijan harjoittelua, koska siinä urheilija oppii kehonhallintaa ja saa samalla voimaa erityisesti keskivartaloon. No kyllä se kehittää monia ominaisuuksia ja riippuu tietenkin vähän mitä tanssia tehdään, että kyllä se siihen ilmaisukykyyn ja esittämiseen ja tuolla tanssitunnilla voi vähän irrotella ja vähän niin kuin sellaista erilaista tyyliä hakea ja sitten. Viime kaudella Korpi kärsi jalkojen lihashermojärjestelmän ylikuormittumisesta ja pääsi viime tipassa kisakuntoon ja mukaan kotikisoihin. Kyllä nyt on